Päivää ja tervetuloa taas seuraamaan päättymätöntä mopoprojektia. Eli 20 hevosvoiman etsintä jatkuu ja nyt alkaa, olisiko 4. kausi. Tai aletaan valmistautua periaatteessa 4. ajokauteen tai tehomittauskauteen. Tai olisiko se mikään ei vaikuta kausi. No joo, mutta nyt mä oon taas irrottanut tämän moottori ja se on tässä purettuna. Ja nyt tulevan kauan taikakeino, niin se olisi asentaa tämä Honda CR80 Crossin läppäventtiili. Ja nyt tämän kaiken minun järjen mukaan, niin tämän pitäisi olla se osa, millä viimein päästään sinne 20 heppaan. Koska sillä hollantilaisella Rob van Rossemilla, joka väittää videolla, että sillä on viilatulla derbi vakiopytyllä 22 heppaa tai jopa 25. Se 25 on sillä luistiventtiilillä ja 22 tällä läppäventtiilillä. Niin sillä on kans tämmönen CR80 läppä. Ja mä en keksi mitään muuta järkevää selitystä, että miten sillä voi olla niin paljon tehua. Ja mulla oli ensin tämmönen, tämä on niinkö periaatteessa vakiokokoinen. Tosin tämäkään ei ole vakioventtiili, vaan tää on tämmönen V-Force parannettu malli. Ja näissähän on jonkunmoinen kokoero. Elikkä yksinkertaisesti tämän pitäisi päästä enemmän ilmaa läpi. Ja se sitten pitäisi lisätä vääntöä siihen moottoriin ja sitä kautta myös tehua. Ja niin kuin monta kertaa aiemminkin, milloin mä oon tehnyt jonkun muutoksen, tai ennen kuin mä oon tehnyt ja testannut, niin jälleen kerran on hyvinkin vahva tunne, että kyllä tällä pitäisi tulla heppoja. Ja kuten aina, niin sitä suurempi pettymys se sitten on, jos ei tuukka. Kyllä minä nyt minä ei voi sanoa, että ei vaikuta. Kyllä mä oikeasti taas uskon, että tämä voi vaikuttaa. No niin, ja sitten se pitäisi saada kiinni tuon. Ja sehän ei tule taas olemaan mikään helppo homma. Elikkä mullahan on jo valmiiksi muokattu nämä lohkot. Mä silloin jo 2 vuotta sitten muokkasin näitä, kun silloin se oli semmonen aika yleinen ehdotus, että viilaa lohkot. Ja se tuntuu, että se lohkojen viilaaminen on niinkö joku taikahomma. Ja sitten normaalistihan se lohkojen viilaaminen tarkoittaa sitä, että tästä vaan niinkö pikkusen avaretta ja pyöristetään. Tehdään sellaista kanavaa tonne pytyyn alle. Mutta minä vein sen niinkö ihan seuraavalle tasolle, että mä leikkasin tästä kokonaan pois. Tässä oli se alkuperäinen kiinnikelappa tällainen. Niin mä jyrsin sen tänne. Niin sitten tämä läppäventtiili pääsi lähemmäksi tuota sylinteriä. Ja siinä mulla oli kans luulo, että kyllä tämä vaikuttaa. Mutta sehän ei silloin vaikuttanut yhtikäs mitään. Päinvastoin se näytti, että se vaan huononi. Ja nyt kun sovittaa tätä Hondan venttiiliä tähän, niin eihän se oikein siinä noin asettu sinne, mutta nyt tuolla on tyhjää. Eli tää näyttää vähän siltä, että nyt tässä olisi parempi semmonen vakiolohko. Tuo pitäisi täyttää takaisin tuosta, mistä se on jyrsitty. Mutta kun mulla nyt on niin pihi, niin minä ei voi hommata uusia lohkoja. Se pitää näillä tehdä. Ei se nyt välttämättä paljon edes auttaisi, vaikka olisi toiset lohkot. Ja nyt mä aion jyrsiä tätä läppäventtiiliä mahdollisimman monesta kohtaa pienemmäksi. Kyllä tästä kun kaventaa tuota laippaa, niin sen saa heti lähemmäksi tonne. Ja epoksilla pitää varmaan täyttää. Tai sitten 3D-tulostaa tähän jonkun välikappale. No niin, eli aloitetaan sillä, että jyrsitään tätä läppäventtiiliä. Kyllä minä on taas innoissani tästä. Kyllä tällä täytyy tulla. Tällä se 20 heppaa tulee. Sitten voi viimein lopettaa tämä videosarja. Ja nyt tämän kertauksena edellisistä jaksoista, niin tässä on tämä mun projektin edistymistaulu. Mä aina merkkaan tuohon teipillä, että paljonko on saatu heppoja. Ja tämä hetkinen ennätys on pikkusen päälle 15. Ja se tuli sillä mun 3 vuotta sitten valetulla sylinterillä. Ja siellä Jurvan kestävyysajossa se meni rikki se sylinteri. Siihen tuli pikkusen naarmuja. Niin mun pitää myös porata se ja sitten vähän muutenkin parannella sitä. No niin, ja seuraavaksi mä näytän, että miten mä mallinnan sen välikappaleen.
Nyt monella varmaan kiinnostaa tämä mallintaminen. Ja tämä on oikeastaan yksi mun eniten käytettyjä työkaluja tässä koko mopovirityshommassa. Nykypäivänä tämä on jo välttämätön taito mopovirittäjille. Pitää osata 3D-mallintaa ja sitten pitää olla 3D-tulosti. Muuten ei pärjää, ei saisi valettua itse sylintereitä. Ja nyt mä käytän mallinnukseen tällaista FreeCADia. Tämä on täysin ilmainen ohjelma. Ja tässä FreeCADissa on tämmöisiä workbenchejä. Tämä on tietyllä tapaa vähän outo ohjelma. Tästä ei oikein heti tiedä, että mitä workbenchia kuuluisi käyttää. Mutta yleensä näiden kappaleiden suunnitteluun mä käytän tätä part designia. Mä valitsen tämän part design ja sitten täältä new body. Sitten se tekee tommosen bodyin tuonne. Ja sitten mä painan tästä create sketch. Ja sitten valitaan taso sille sketchille. Tässä 3D-mallinnuksessa on ensimmäinen asia, mikä pitää ymmärtää, että tässä 3D-avaruudessa on tasoja. Tässä on 3 eri tasoa. Sitten se sketchi aina piirretään johonkin tasolle. Ja nyt mä valitan jonkun näistä, sillä ei tässä ole väliä, että mikä. Ja tähän nyt piirretään se läppärungon korotuspala, semmonen niinkö 2D-malli. Ja tähän mä nyt sitten piirrän, että minkälainen se pitää olla niinkö sitten laipalta katsottuna se välikappale. Otetaan tästä 4. Mä piirrän 4. Sitten on isompi 4. Tässä vaiheessa ei ole vielä mitään väliä, että onko tämä niinkö. Mä en vielä laita mitään mittoja tähän, mä vaan niinkö summittaisesti piirrän. Sitten tarvitaan 4 reikää. Ja sitten tässä sketsaamisessa käytetään sellaisia constraintteja eli rajoituksia. Se on aika vaikea selittää, että mikä se rajoitus on, mutta se on osa tätä piirtämistä. Nyt mä valitsen täältä tämmöisen symmetrian rajoituksen. Eli nyt mä kerron tälle, että tämän pitää olla symmetrinen niin kuin tämän pystyviiva suhteen. Mä valitsen tämän pisteen, sitten tuon pystyviiva ja toisen pisteen. Nyt se meni oranssiksi, kun se valittaa tällä, että täällä on niin turha rajoite. Niin mä poistan sen. Nyt sillä on kerrottu, että tää on symmetrinen tämä. Niin nyt se osaa itsestään niin pitää se symmetrisenä. Mutta nyt tästä sisemmästä neliöstä ei tulekaan symmetrinen, kun mulla on pieniä virheitä siinä jyrsinnässä. No niin, nyt mä alan latoamaan mittoja tähän. Mä valitsen täältä vaakasuuntaisen mittatyökalun. Ja nyt mä mittasin nämä kaikki sitten lohkosta ja kirjoitin paperille. Tämä on 68,5. Sitten tämä on se läppärungon leveys. Se on 48,5. Mutta mä lisään siihen 20, että se varmasti mahtuu läpi siitä se läppärunko. Ja korkeus on 43,5. Ja sitten on nämä kiinnitysreijät. Tämä etäisyys yläreunasta 8,5. Ja tämä on samaa. Sitten tämä alemman reiän etäisyys tästä ylemmästä reiästä 27. Alemman reiän halakasia vähän päälle 5 milliä, että se pultti mahtuu varmasti läpi siitä. Tuo 3D-tulostin tekee yleensä kaikista reijistä vähän alikokoisia. Ja ylemmät reijät on 6 millisiä. Ja sitten kun tähän on laitettu tarpeeksi näitä mittoja sillä, että tämä on täysin yksiselitteinen tämä piirros, että sitä ei pysty enää venyttämään mistään kohdasta, niin silloin tämä muuttuu kokonaan vihreäksi. Eli nyt jos mä poistan tästä vaikka tämä 4 milliä, niin nyt tätä voi liikuttaa sivusuunnassa, niin tämä ei ole täysin yksiselitteinen tämä piirros. Eli tuo pitää lisätä, niin nyt se on. Ja näitä piirroksia ei ole pakko tehdä yksiselitteiseksi, mutta se on parempi. Siinä ei tule sitten niin helposti myöhemmin mitään virheitä. Eli nyt tämä on valmista tämä laipan mittapiirustus. Sitten mä panen tuosta close. Ja nyt suoritetaan 3D-mallinnuksen toinen perusvaihe. Ensimmäinen perusvaihe oli tuo sketchin piirtäminen. Ja nyt mä valitsen tämä sketchi ja painetaan tuosta extrude. Ja nyt se niin pursottaa tämä. Ja valitaan tuosta, että pursotetaan 18 milliä paksu. Ja nyt meillä on tässä tämmönen kappale, joka muistuttaa jo aika paljon sitä, mitä me halutaan. Mutta meidän pitää saada vielä tämä toinen pinta vinooksi. Niin nyt tehdään se. Ja nyt mä piirrän uuden sketchin tähän, tähän sivupintaan. Ja tämä voi tehdä helposti sillä, että
mä valitsen tämän pinnan ja sitten painan tästä Create Sketch, niin nyt se niin piirtää suoraan tähän sivupintaan. Mutta tässä on sellainen ongelma ainakin tässä FreeCADissa, että jos käyttää tällaista menetelmää, että aina piirtelee näihin kylkiin suoraan, niin sitten siinä käy myöhemmin helposti semmoinen TNP-niminen ongelma, Topological Naming Problem. Ja sekin on äärimmäisen vaikea selittää miksi, mutta siinä kun tekee monimutkaista mallia, niin se myöhemmin menee sitten todella helposti rikki, kun jos muokkaa, niin jos vaikka poistaa yhden reijän myöhemmin, niin sitten se ei enää tiedä, että mikä sivu oli mikäkin. Se on joku semmoinen sisäinen ongelma tässä softassa, jota ei pysty kovin helposti ratkaisemaan. Niin se aiheuttaa sitten sen, että se piirros, mikä oli alun perin tässä kyleessä, niin se siirtyy jonnekin tänne vaikka tänne sisälle. Niin sitten se malli menee rikki. Siinä tulee tosi työläitä ongelmia yleensä. Niin sen takia tämä kannattaa tehdä eri tavalla. Se kannattaa tehdä siten, että käyttää aina siihen piirtämisessä jotakin semmoista perustasoa, vaikka yhtä niistä niin 3D-avaruuden perustasoista. Eli nyt mä teen taas USKetchia ja nyt mä valitsen tämä YZ-planein tästä. Ja nyt mä piirrän tähän semmoisen kolmion, millä mä tavallaan leikkaan siihen sen vinoon pinnan. Ja nyt tässä on käynyt näin, että se piirtää tuonne keskelle sitä, koska se YZ-taso menee tämän niin kappaleen keskeltä. Ja mä en näe tässä, mun pitäisi nyt nähdä tämä viiva tässä. Niin mä voin painaa tämmöistä nappia, että se näyttää sen tuosta niin läpi. Ja sitten mä käytän tämmöistä työkalua External Geometry. Niin tällä mä saan tähän näkyviin tämän kappaleen jonkun tämmöisen mittaviiva. Ja mä otan 2 tältä reunoista. Sitten lisätään piste tuohon ja tuonne. Ja sitten otetaan tämmönen rajoite. Sanotaan tälle, että tämän pisteen pitää olla niin tässä viivassa kiinni. Ja nyt mä oon mitannut, että jaha. Joo, nyt mä hoksasin, että se menee väärinpäin. Pitääpä aloittaa alusta. Pitää olla noin. Ja nyt mä oon mitannut, että tämän paksumman pään pitää olla tästä reunasta 16 milliä. Ja sitten tämä on 3. Ja tämä sketsi on nyt valmis. Ja nyt kun tää sketsi on tällä keskellä, niin mä siirrän sen tähän niin tälle kyleelle. Täältä attachment. Ja sitten muutetaan tätä Z-arvoa. Ja nyt se on tuossa tuon kyleen päällä. Ja nyt mä käytän tätä kolmiota sellaisena leikkurityökaluna. Mä valitsen tämä sketsi. Ja sitten täältä pocket. Ja nyt mitään ei tapahdu, koska suunta on väärä, mutta mä laitan tämän reverset. Niin nyt se alkaa niin poistamaan tästä. Se käyttää sitä sketsinä niin mallina ja poistaa sen muotoisen alueen tosta. Ja nyt mä aruun vaan tätä sen verran, että se menee tosta läpi. No niin, nyt alkaa näyttää valaamilta. Mutta nyt taas käydä sillä, että tää on siltikin väärinpäin. Nyt nämä reijät menis sillä, että se tulee niin vinoosti läpi se pultti siitä. Tämä laippapinta pitäisi tulla siihen moottoriin, mutta sen pitää olla toisinpäin, että tämä on se suora ja tämä on vino. Eli mun pitää vieläkin muuttaa sitä. Nyt tässä, kun mulla on tää body tässä, niin tässä on tällainen historiapuu. Eli ekana mä teen tämän padin tähän, sitten seuraavaksi pocket-toiminto. Ja nyt tässä historiapuussa mä voin muokata näitä. No niin, nyt mä käänsin tämän mun leikkuripiirroksen tänne toiselle puolelle. Nyt sen pitäisi olla oikein, vai onko? Ei se ole vieläkään oikein. Nyt tää ohuempi pää pitäisi olla tällä yläpuolella. No olisiko se nyt oikein? Kuinka monta kertaa sen voi tehdä väärin? Tämä on normaalia. Se on kaikki tämmönen tekeminen, niin mitä tahansa teetkin, niin se pitää monta kertaa aina tehdä kaikki. Ja tosiaan kun mä vaihan tässä, että mikä on näkyvissä, niin välilyöntinäppäimellä se laittaa jonkun näkyviin tai pois. No niin, ja seuraavaksi sitten 3D-tulostetta on tämä. Ja tämä malli pitää viedä STL-tiedostoon
niin valitaan täältä Mesh Design Workbenchi. Sitten mä valitsen tuo ja Create Mesh. Sitten tästä voi valita, että kuinka tarkka se on. Tämmöiset tarot on ihan riittävät. Ja nyt tänne ilmestyi tämmönen Mesh-versio tästä kappaleesta. Tämä alkuperäinen on niinku tämä FreeCADin sisäinen malli. Ja sitten tämä Mesh-tiedosto on tämmönen yleismallinen. Ne 3D-tulostiohjelmat ymmärtää näitä Mesh-tiedostoja. Ja nyt tämä exporttaan tämä. Ja sitten seuraavaksi avataan tämä 3D-tulostimen sliceriohjelma. Ja ladataan se tähän se meshi. Ja tässä se on niinku sen tulostimen tulostuspöydällä. Ja tässä vaiheessa tätä kappaletta voi pyöritellä. Ja tämä kappaleen asento on aika tärkeä. Se kerrosten suunta, kun se tulostaa päällekkäin niitä kerroksia, niin se vaikuttaa huomattavasti siihen kappaleen kestävyyteen. Nyt jos mä pyöritän tämän tällä, että se on näin, niin se menisi hyvin helposti poikki, koska tässä on ohut pinta, niitä kerroksia tulee päällekkäin tähän ja ne tulosteet on heikkoja siinä kerrosten suunnassa. Niin mun pitää miettiä, että missä suunnassa se on sen käyttötarkoituksen mukaan niin kaikista paras tulosta. Ja tämä kappale on tällainen paras. Käännetään se vielä noin. Eli nyt ne kerrokset tulee tässä suunnassa. Ja kun tämä kappale on puristuksissa näillä pulteilla, niin se ei voi mitenkään hajota. Ja sitten aloitetaan printtaaminen. Tästä mulla on layerin paksuus 0.3. Mulla on nyt isompi 0.6 suuti siinä koneessa. Se normaali 0.4 suuti meni tukkoon. Sillä 0.4 suuttimella pystyy tekemään ohuempiakin kerroksia tällä softalla. Jostain syystä tämä softa ei anna tehdä tämä ohuempaa kerrosta. Tämä 0.3 on aika paksu, mutta tämä toimii silti ihan hyvin. Ja sitten tässä on infilli, että miten se täyttää tuon kappaleen. Sehän ei tee sitä umpinaista, paitsi jos laittaa tästä täyden infilli. Siitä ei ole yleensä mitään hyötyä, vaikka se on umpinainen. Se ei juurikaan lisää sitä kestävyyttä ja sitten se kuluttaa älyttömästi muovia. Mutta musta tuntuu, että mä taidan tehdä tästä kuitenkin umpinaisen. Kyllä se näissä moottoriosissa se maksimaalinen kestävyys on tärkeä. Mutta mä en vielä tiedä, onko tää täysin sopiva, niin mä otan tuon 15% infilli. Tässä voi tarkistaa, että miten se tulostaisi, että tuleeko mitään virheitä, että tulostaako se tyhjän päälle jotakin. Ja näyttää ihan okolta. Ja tämä tulostin tekee tämmöisen raftin tänne, tai tämmöisen pohjalautan, että se tarttuu siihen. Muuten se irtoaa sitä alustasta, kun tässä tulostimessa ei ole lämmitettyä alustaa. Ja kestää puoli tuntia. No niin, eli nyt irrotin juuri tulostimesta tämä osa. Pitit muuttuivat todellisuudeksi. Kyllä me eletään oikeasti tulevaisuudessa, kun mopon viritysosiakin voi tuosta vaan itse tulosta. Sehän näyttää sopiva sinne todella hyvin. Ja nyt tuossa ei ole niitä läppiä eikä läppärajoittimia paikalla. Mutta tuolla on justiin sen verran tilaa, että kun mä vähän muokkaan niitä kiinnitysruuveja, niin niiden pitäisi mahtua tonne. Ja sitten mä vähän pohtin, että niitä läppärajoittimia ei välttämättä tarvi, kun nuo lohkoseinät saattaa toimia rajoittimina riittävän hyvin. Tosin niiden rajoittimien asentokin, että paljonko niitä on taivutettu, niin se vaikuttaa tuon läppärungon ominaisuuksiin. Jos ne läppärajoittimet on liikaa auki, niin se ei sitten kovilla kierroksilla ehkä enää toimi. Kun ne ei ehdi mennä kiinni ne läpät, tai ne alkaa jotenkin pärisemään siellä. Mutta sitä pitää tutkia sitten. Tuolta näkyy, kun tuli pienet tuuletusreiät tonne. Näkee läpi tästä lohkosta. Mutta nuo paikataan sitten epoksilla. Sopii lähes täydellisesti. Tuolta kantaa pikkusen. Pikkusen muuttaa sitä mallia ja sitten tulostaa lopullisen. Nyt tämä pinkkimuovi on PLAta. Se on se perusmuovi, mistä tulostetaan. Ja se on muuten hyvä, mutta se ei kestä lämpöä ollenkaan. Se alkaa niin 40 asteessa pehmenee.
niin se ei kyllä tässä kestä. Mä tulostan sen lopullisesti semmoisesta PETG-muovista tai ehkä TPUsta. Se petki kestää lämpöä paremmin. Ja sitten se TPU on sellaista kumimaista. Se olisi ehkä kaikkein paras. Sillä tulisi tiivistä sitten. No niin, eli nyt olisi jyrsitty nämä lohkot. Ja sinnehän aukesi tietenkin tuuletusreikä. Molempiin tuli samaan kohtaan reikä. Mutta muuten meni aika hyvin, että kyllä tää aika ohuaksi alkaa mennä, mutta kyllä sen näköjään saa jyrsittyä. Ja mä ehtin jo paikata ne reijät. Mä tein sen hyväksi todetun menetelmä, että alumiinipellin palaa siihen reijän päälle ja sitten piltemää epoksia. Tuo piltemää epoksi on kestänyt tosi hyvin. Ja se on siis joku vanha resepti epoksi, mitä ei edes saa enää. Tämä on ihan kivikovaa. Se on tuossa 2 vuotta ollut. Ja tuossakin on. Eikä ole vuotanut mitään. Elikkä nyt menee tää CR80 läppärunko tonne. No se ei ihan vielä mene, kun se ottaa noista ruuveista kiinni. Mutta mä oon tilannut tuohon semmoset matalakantaiset ruuvit, niin niillä sen pitäisi mennä. Ja sitten pikkusen vielä ehkä pitää säätää tätä välikappaletta. Kyllä siitä mahtuu nyt hönkäseen. Kyllä on niin avaran näköinen, että jos se 80 crossi saa, semmosella saa 25 heppaa takarenkalle. Ja tästä menee sen verran ilmaa läpi. Niin ei kyllä pitäisi jäädä siitä kiinni nyt se 20 heppaa. Kyllä usko on edelleen kovaa. Jatketaan työtä. Elikkä seuraavaksi pitäisi taas puhistaa nämä lohkot ja kasata. No niin, nyt olisi nämä lohkot taas putsattu. Kyllä se on jo melko monta kymmentä kertaa, mitä tämä on purettu ja kasattu tää mun moottori. Tämähän on siis minun tietääkseni 99 vuosimallia, niin tämähän on jo niin 25 vuotta vanhaa. Mutta kyllä se näköjään kestää käyttöä, kun ei vaan pillaa sitä mistään kohti. Yleensä mä en tee sitä, mutta nyt kävin läpi nämä tiivistepinnat. Raaputin kaikki tiivistäjämäät pois. Ja sitten kävin kierrättäpeillä nuo kierteet puhistamassa. Ja sitten suhutin 2 purkkia cleaneria noihin. Nyt on kyllä puhtaan näköiset. Ja jossain vaiheessa mulla alkoi kyllästyttää se cleaneripurkki homma, kun sitä kulluu niin paljon ja sitten niitä purkkeja kertyy tänne talliin. Niin sitten mä koitin jossain vaiheessa semmoista, että mä ostin tämmösen pumppupullon. Tätä mä oon käyttänytkin aika monella videolla. Ja sitten mä ostin semmosen 5 litran kannusta ja cleaneria. Ja tämä toimi vähän aikaa hyvin, mutta sitten tää pullo, tästä kuivuu semmonen männän tiiviste, niin se alkaa kitisee. Ja sitten tälle tapahtuu myös jotakin muuta. Tää rupeaa niinku vuotamaan. Se tihkuttaa tästä kahvasta sitten ulos sitä. En suosittele tätä, tämä ei oo hyvä. Tai kyllä tää toimii varmaan muulle, mutta tuo cleaneri on liian niinku, se syö ne tiivisteet tästä. Tuli sitten ostettua tämmönen tukkupaketti tätä cleaneria. Mutta on se hyvä, jos pystyis käyttämään tämmöstä kannua. Kyllä siinä pikkusen säästäis rahaa. Ja ei kertyis noita purkkeja. Pitäis vaan löytää jostain semmonen kannu, mikä ei mene pilalle. No niin, ja tässä kohti seuraa sitten taas yksi kevennysoperaatio. Elikkä nyt tässä on tää vakio AM6 vaiherumpu. Tämä menee tuohon. Tämä niinkö pyörii tässä ja tämä valitsee sen vaihteen. Niin tämä on hirvittävän painava. Niin nyt mä sain Tekantilta tämmösen Top Performance. Täällä pitäisi olla alumiininen vaiherumpu. Hyi hirviä näitä valaamita osia, mutta en pysty tekemään tämmöstä itse. Tai no pystyis, mutta siihen menisi kohtuuttoman kauan aika. Ja on muuten kevyt. Ja sitten jotkut sanoo, että tämä pitäisi auttaa siihen välivappaa-ongelmaan, mikä riivaa tuota AM6. Siinä on siis se tyyppivika, että se menee välivappalle siinä 5 ja 6 välillä. Saattaa se mennä muillakin vaihteilla, mutta siinä se on melkein aina. Mutta yllätys, mä en itse ainakaan heti usko, että tää auttaa siihen. Koska mä joskus tutkin sitä ongelmaa. Ja sitten mä huomasin, että se johtuu siitä, tai ehkä johtuu, että se vaihehaarukka, niin se tekee tosi pitkän liikkeen siinä 5 ja 6 välissä.
Se oli muistaakseni tämä ura. Niin sen pitää täältä alhaalta liikkua tuonne ylös asti, niin se tahtoo jäädä tuohon puoliväliin, niin silloin se vettää sen välivappaa. Ja nyt tämähän täytyy olla täysin identtinen, koska eihän se muuten toimi se vaihteisto. Tuo saa se ihan sama ura. Mutta tietenkin tämä saattaa olla sillä parempi, että jos tämä pinnote on semmonen todella kova ja liukas, niin sitten tää saattaa paremmin niin aina pyörähtää siellä. Katsotaan vaikuttaako. Enpä usko, että vaikuttaa, mutta painoon tää ainakin vaikuttaa. Ja nyt punnitaan se. Akio on 522 grammaa. Hirvittävää köntti. Ja tämä on 327 grammaa kevyempi. Tämä painaa alle 200 grammaa. Kyllä tämä on hyvä. No niin, nyt taas osat paikalla. Ja mä aikaisemmin sanoin, että tää kampiakseli ei välttämättä ole enää suora. Ja sitten myös, että tuo magneeton puolen laakeri on väliä. Minä en edes joutunut vaihtamaan tuota sinne kestävyysajoon. Kun se väljyys tuntui jo siellä vauhtipäivillä ja se ei pahentunut siitä, niin mä oon toisen olla. Mutta nyt selvisikin, että ei tämä laakeri ole yhtään väliä, vaan se on tää kampiakseli sovite. Tästä mä mainittiin aikaisemminkin. Kun mä oon hionnut näitä kauloja ohuemmaksi, että tää on helppo asentaa tuo kampiakseli, mutta tämä on mennyt niin liian väljäksi. Ja sitten aikaisemmassa jaksossa mä laittoin semmoista messinkisimmiä tähän, että se ottaa sen väljyön pois. Mutta nyt kun mä avasin tämän koneen, niin kas kummaa, siellä ei ollut enää niitä simmejä. Elikkä se on syönyt ne. En tiedä miten se on mahdollista. Miten se on voinut syödä ne simmit sieltä. Kun niistä ei ole niinkö mitään jälkiä havaittavissa. Mutta mä oon jo siis vaihtaa tämän kampiakseli. Mutta nyt mä pistän tämän ihan samanlaisena kassaan mitä se oli. Koska se ei selvästi ole mikään niin aivan fataali ongelma, että tässä on pikkusen väliä. Ainakaan toivottavasti. Kyllä se sen verran pitkään kesti, että en mä usko, että se sitten heti hajuaa. Eli nyt laitetaan vielä tällä Stake 6 luottokampiakselilla. Kyllä voi antaa softaa ja approved merkin tällä. Tässä ei ole yhtään välystä. Ennen meni, nyt ei mene. Mikä siellä on ongelmana? No niin, eli nyt otetaan tämmönen pikkuinen sivuprojekti. Eli nyt kun mun pitää porata tuo erikoisessa sylinteri, niin nyt mä aion vähän päivittää tuota mun sorvia.
Elikkä nyt tuo sorvi on tommosen hepposen puulipaaston päällä. Tämä on oikeesti melko naurettava. Minua itsekin hävettää tämä, kun tää sorvi heiluu tässä tosi paljon. Niin nyt mä oon tehnyt tämmösen kauhistuttavan painavan teräspöyä siihen. Mä sain kaverilta ilmaiseksi tämmöstä C-palakkia. Tää on noin paksua. Yksi tämmönen jalka painaa varmaan 10 kiloa. Ja nyt mä sitten vielä täytän betonilla tämän pöytäosan tästä. Tähän tulee semmonen 10 senttiä paksu betonilauta. Niin kokeilla, että kun kuulemma työstökoneiden värinät vähenee sillä, että jos ne pulttaa kiinni johonkin tosi tukevaan pöytään. Se on taas vähän niinku tää mopoviritys, että kuulemma pitää olla huuhteluunsa virtausnopeus kohdilla ja pakoputki vaikuttaa aivan helvetisti. Niin kokeillaan vaikuttaako betonipöytä sorvin värinöihin. Eikä siinä vielä kaikki. Mä tilasin Konneistamolta tämmösen, englanniksihan tätä sanotaan solid toolpostiksi. Elikkä umpinainen työkalupidike. Tai ehkä tää on enemmänkin koroke. Tämä on niinkö umpijöötiä terästä. Tämäkin painaa varmaan 5 kiloa. Ja tämä korvaa sen vinookileikan tästä. Niin senkin pitäisi vähentää värinöitä. Nyt tähän mä oon kyllä onnistunut porraamaan tällä sorvilla niitä sylintereitä sillä, että ne on toiminut. Mutta nyt ainakin siihen toiseen presidenttipyttyyn tuli semmonen vika, että kun tää sorvi värisi, niin se oli aika epätasainen se sylinteri sieltä aukkojen kohdilta. Se oli niinkö sieltä isompi. Ja se ei ole hyvä se sylinterin kestävyyden kannalta. Se sylinterin pinta pitää olla ihan pyöriä ja siliä. Niin kokeillaan nyt vähän parannella tätä, että saa varmasti täydellisen siitä. No niin, betonipöytä on nyt kuivunut semmoset 4 päivää. Tuntuisi riittävän kuivalta. Täällä on kyllä ollut aika viiliä, niin en sitten tiedä, että onko se oikeasti kovin lujaa vielä. Todennäköisesti ei. Mutta koitetaan nyt nostaa pystyyn. Toivotaan, ettei se rapise pois sitä. Ja tuotahan ei nyt käsivoimin saa millään pystyä. En ainakaan minä saa. Mutta onneksi tuli hommattua moottorinosturi, kun hakkiin tuo jyrsimen, niin se piti tällä nostaa kärrystä tuonne talliin. Ja aluksi yritin käsin nostaa kaikilla vipuvarsipatenteilla ja pistin tämmösen vastapaino. Tää on tämmönen 30-kiloinen Telma sähköjarrun tämä vauhtipyörä. Silloin kun mä tein tuota jarrupenkkiä, niin mä sain lahaituksena tämmösen oikea sähköjarrun tämän pyörä. Kun oli tarkoitus tutkia, että mitä materiaalia tämä on. Niin koitin laittaa tämän vastapainoksi, että se olisi helpompi keikauttaa pystyyn tuosta. Mutta aika turha tämä on. Ei välitetä tästä. Eikä tämän pitäisi olla paha homma. Nostaa vaan tuolla pystyyn ja jotenkin keikauttaa. Ei. Kunhan ei vaan katkia nuo narut. Se nyt nostaa tavallaan vääristä kohdasta. Se pitäisi tästä keskeltä. Nyt kyllä alkaa haaskahtaa patentilta. Oho. Oho.
Ei tuo vastapaino oo kyllä hyvä tuolla. No niin, sorvipöytä edistyy hitaasti, mutta hitaasti. No nyt mä oon vähän tasoitellut tätä mun betonipöytää ja nosti sorvi ilmaan tuosta vanhasta pöydästä. Nämä kohdat, mihin nuo sorvin jalat tulee, niin nämä pitää tietenkin tasoittaa, kun jos siihen jää epätasaisuutta, niin sitten kun se kiristää kiinni, niin se sitten vääntää tätä sorvin runkoa. Niin sehän ei saa tietenkään vääntyä mihinkään. Ja mä oon nyt tasoittanut tätä semmosella kaavausperiaatteella. Mä yhdessä aikaisemmassa videossa kertoin, että mitä se kaavaaminen on. Eli mulla on tämmönen kohtuullisen suora metallilevy. Tämäkään ei oikeasti ole varmaan mikään suora, mutta kyllä se tähän tarkoitukseen välttää. Ja sitten mä laitoin väriainetta tähän levyyn päälle ja sitten hieroin sitä tänne. Niin tuossa näkyy noita sinisiä pilikkuja. Niin mä sitten aina hion nämä pilikut pois ja sitten sitä toistetaan. Ja nyt tämä on jo aika tasainen tästä. Ja täältä hion kans vähän se. Mutta se on aivan kauhea hias homma. Ja sitten siinä on semmonen ongelma, että vaikka mä saisin tämän tasaiseksi ja tämän tasaiseksi, niin sitten mä en kuitenkaan tiedä sitä, että tämä saattaa olla niinku kallellaan suhteessa tähän. Tai tämä voi olla alempana tai ylempänä kuin tuo pää. Ja sitten mä ajattelin, että mä vaan laitan tuo sorvi siihen. Mä pistän sitä väriainetta tänne sorvin jalakoihin. Sitten mä käytän sitä tuossa päällä. Ja sitten hion niistä kohdista, mihin tulee sitä väriä. En tiedä, pitäisikö tätä oikeasti tehdä näin. Tai onko edes mitään väliä. Mä oon vaan kattonut liikaa semmosen Stefan Kotteswinterin, semmonen saksalainen koneistajakuru. Semmonen oikein niinku kunnon mestari. Niin se tekee tämmösiä nyhyräyksiä, että se kaikki mikrometrien tarkkuudella tasoittaa ja hiioja. Niin nyt kun sai vaikutteita siitä, niin se pitää kokeilla. Ja sorvin tosiaan nostin tosta vanhalta pöydältä. Siinä se nyt killuu. Jonkun verran hirvittää. Mutta sitten kuitenkin kun muistaa, että tämä on ihan pieni sorvi. Tää painaa vaan jotakin vähän yli 100 kiloa. Ja semmoset kunnon sorvit saattaa painaa tuhansia kiloja. Tämä on periaatteessa sama asia, kun nostaisi yhdellä kädellä tämmösen. Jos vertaa semmoseen isoon sorviin. Ja nyt laitetaan tätä kaavausväriä tänne. Tämä on vaan tämmöstä sinistä öljymaalia. Muistaakseni mä sekoitin jotakin rypsiöljyä tähän. Ja sitten mulla on tämmönen tela, millä sitä levitetään. Ja nyt taitaa olla niin, että tuossa on jotakin kiinalaista pohjamaalia niin paksu läntti, että se pitää hioa ensin pois. Oli kyllä semmonen operaatio, että tätä ei kyllä viitti kovin monesti toista. Tässä oli se ongelma, että se nousi ihan vinossa. Jos se saisi jotenkin ensin sillä, että se nousisi pystysuoraan, niin sitten taas helppo. Pitää vähän säillä näitä kiinnityksiä. Mutta nyt mä lasken sen painon tuohon ja sitten vähän hiissaa sitä, että se maali tarttuu. Tai en tiedä, onko tämä yhtään tarkka, kun se meni täältä niin ensin täältä päästä. Ja se meni sillä vinosti, niin se on saattanut tehdä niin vääriä jälkiä sinne. Mutta tämmöstä tämä mopoviritys on. No niin, nyt nosti sen taas ylös. Nyt se sai vähän suorempaan pysymään.
Ja täältä nyt näkee nämä jäljet. Täältä se on vaan niin näistä kohdin ottanut kiinni. Täällä ei ole ollenkaan. Mutta täällä on paljon parempi. Tästä se on niin melkein joka kohdasta ottanut. Paitsi täältä. Liekö nyt vaan hiomakoneella vejetään nuusta. Sitten se laskeutuu taas pikkusen alemmaksi ja sitten sen pitäisi pikkuhiljaa alkaa ottaa täältäkin kiinni. No niin, nyt tää alkas olla aika valmis. Jonkun 4 tuntia on tässä härnyt näitä ja nyt alkoi loppua minultakin kärsivällisyys. Kyllä tässä olisi vielä parannettavaa. Tuosta se ei ota kiinni ja sitten tuolta. Mutta siinä menee niin älyttömän kauan, että ja ei tuolla nyt ole merkitystä. Kunhan siinä on edes jonkun 10 pistettä, mistä se ottaa kiinni, että ei ole mitään 3 tai 2. Ja täälläkin on ihan kohtuu hyvä. Ja tämäkin on vähän semmonen juttu, että jos laittaa paljon tuota maalia, niin se näyttää paremmalta mitä se oikeasti on. Välillä oli sillä, että ei tahtonut näkyä paljon mitään ja sitten pistin vaan lisää maalia ja totesin, että no niin, nyt se on hyvä. No niin, ja nyt laitetaan tää alkuperäinen suojapelti tähän. Ja mä menisin aluksi laittaa tämä sinne sorvi alle kokonaan. Mä ajattelin, että se olisi niinku tasoittanut niitä viimeisiäkin kuoppia siinä. Toisaalta se ei sitten tee niin yhtenäistä sitä liitosta siihen. En tiedä kumpi olisi parempi. Mutta täällä toisella puolen peltiä, niin siellä oli jonkun verran kaikkia rupuja. En tiedä oliko ne vaan maalia. Niin mä sitten päätin leikata aukot tähän. Niin tuleepahan ainakin mahdollisimman lujaa liitos tähän pöytään. Tuskinpa on paljon merkitystä tämmöisessä. Joo, nyt vois laittaa se siihen ja kokeilla, että osuuko pultinreijät kohdalla. No niin, uusi sorvipöytä olisi nyt jossain määrin valmis. Ja sorvi olisi asennettu siihen. Tuonne mä hitsasin tollasen poikkituen. Se muuten heilu sivusuunnassa tää pöytä. Ja sitten mä kiinnitin tosta vanhasta puupööstä tämmösen hyllyn tähän. Mä laitan tollaset metallikiskat sinne. Mä löysin roskiksesta noita kiskoja. Ja tänne mahtuu aika hyvin kaikki tarvikkeet. Ennen mulla oli useammassa hyllyssä kaikki tarvikkeet. Mutta nyt mä ajattelin, että nyt mä saan tonne pöydän alle tungettua jotakin romua, niin tämä on nyt tilaa tehokkaampi tällä. Ja sitten mun olisi tarkoitus vielä laittaa säätöjalat tähän. Nyt mulla on peltilevyjä tuolla simmaamassa sitä. Mutta mä en oo saanut vielä niihin säätöjalakoihin tarvittavia osia, niin piti nyt tällä laittaa tämä. Ja sitten pitäisi tietenkin maalata, mutta sitä nyt ei varmaan ikinä jaksa tehdä. Minä en oo sitä erikois-S:n tankkiakaan jaksanut maalata. No niin, ja nyt on sitten kysymys, että vaikuttaako tää betonipöytä. Elikkä mä oon sen takia vaan tehnyt tämmösen, tämä pöytähän painaa nyt yli 100 kiloa. Niin mä tein sen siksi, kun mä kuulin, että tämmöset työstökoneet kannattaa kiinnittää semmosen järiään pöytään, niin se vähentää sitten värinöitä siinä koneessa. Ja nyt kokeilla, että vaikuttaako se. Elikkä nyt mulla on tuossa tollanen katkaisuterä tai pistoterä. Ja tämä katkaisuterä on kaikista pahin. Tässä tulee niin kova työkalupaine tuohon. Ja sitten kun tää terä on tämmönen ohut lehti, niin tämä alkaa tosi helposti värisemään. Se vaan pitää semmoista kauheita ulinaa, kun sillä yrittää sorvata ja se ei ole niin ollenkaan mukava. Ja silloin kun mulla oli tämä tuossa puupöydällä tää sorvi, niin tällä ei pystynyt niin käytännössä, paitsi alumiinia pystyy, mutta terästä ei. Ja terästä pystyi silloin katkaisemaan, jos laittoi tosi hittaalla sen kierrosluvun, niin 125 kierrosta minuutissa, niin silloin saattoi pystyä katkaisemaan. Ja sitten mä tein tämän kiinteän korokkeen tähän, niin tämä auttoi huomattavasti siihen
Tämän kanssa sillä pystyy jo jotenkin tekemään katkaisua teräkseen ja sitä nopeutta pystyy lisäämään. Mutta oli siinä silti jonkun verran sitä värinää vielä. Mutta kokeilenpa nyt, että onko tää betonipöytä ratkaissut loputkin ongelmat. Eli mulla on tuossa tämmönen teräsakseli. Mä oon aikaisemmin sitä kokeillut tällä katkaisuterällä sorvata. No niin, eli olivatko koneistusukot oikeassa? Auttaako jos käyttää 2 kuukautta siihen, että tekee sorviin rauvasta pöydän ja sitten vallaa siihen betonia vielä? Ei oo totta. Ei vaikuta. Kahden kuukauden työ turha. Joo, eli mä voin nyt paljastaa, että mä kokeilin tätä jo aikaisemmin. Tämä oli nyt rekonstruktio. Mutta tosiaan sehän tärisee. Siinä on ihan samanlaiset värinät. Sitten mä oon kokeillut myös eri nopeuksia hittaammalla ja nopeammalla. Nyt oli 1000 kerrosta minuutissa. Sitten mä oon kokeillut siimata tätä teräpallaa ylös ja alas niin 0,10 millin tarkkuilla, eikä sillä ole vaikutusta. Sitten mä oon kokeillut myös erilaisia näitä paloja, tai no vaan yhtä erilaista, semmoista mikä on jotakin eri kovaa metallia, mutta se ei ole sillä sen parempi. Eli tuosta kappaleesta näkee, että se on niinku tommoista, siinä on tommonen kauhea värinä jälki. Ja tuo on niinku 2 milliä leviä terää. Jos ottaa sillä osalevöiltä, niin silloin se toimii. Silloin se rupeaa värisee, mutta tuo 2 milliä on vaan niin liikaa. Ja mikä erikoisinta, niin se toimii paremmin sillä puupöydällä. Silloin saattoi saada niin, että se ei värisy, kun otti koko levyöltä. Ja sitten se riippuu aika paljon tästä syöttönopeudesta. Jos yrittää vaan liian hitaasti antaa, niin silloin se värisee varmasti. Mutta nyt tällä betonipöydällä ei ole mitään väliä, että jos yrittää kovasti antaa, niin se vaan pahenee ja pahenee se ääni. Ei sitä niinkö pysty. En tiedä voisiko olla, että se puupöytä jotenkin onnistuu vaimentaa sitä värinää. Vaikka se pitäisi olla teoriassa just päinvastoin, että jos on tämmönen jäykkä ja painava pöytä, niin sinne ei pitäisi silloin päästä väriseen niin paljon. Tämä nyt ei sinällään ole yllätys, kun tämä katkaisuterä on oikeasti aika paha, että tämmöisellä kevyellä kiinnosorvilla niin ei se tohon onnistu. Mutta tämä nyt ei hirveästi haittaakaan, kun tätä katkaisuterää ei tarvi kovin usein. Mutta olisi se kiva saada sillä, että tällä pystyy sorvaa sillä, että se ei värise älyttömästi. Ja kokeillaanpa nyt sitten tämmöistä ulkosorvausterää. Tämä on se, millä tehdään eniten töitä tällä sorvilla. Ja tämä kyllä pitäisi onnistua. Silloin kun mä viimeksi kokeilin sillä puupöydällä ja tällä korokkeella, niin tällä ei tule mitään värinöitä. Tällä se niin toimi tosi hyvin. Ja nyt jos tää alkaa värisee, niin silloin tämä betonipöytä on kyllä todella fiasko. Joo, eli tämä toimii hyvin. Mä kokeilin ottaa tosi leviää lastua, mitä ei normaalisti kannata edes ottaa. Niin 2 millin lastun levyys. Niin hyvin kyllä tulee. Ja kyllä se pitää semmoista hirveätä ininää. Ilman kuulusuojaimia ei pysty sorvaa. Mutta ei tuu semmoista kauheata värinää, mistä lähtis hampaat irti. Ja tuo pinnanlaatu on ihan hyvä. Ja en tiedä auttako tämä betonipöytä nyt tähän ulkosorvaukseen,
koska se oli jo tosi hyvä pelkästään tälläkin ja sillä puupöydällä. Kyllä mä sanoisin, että se on ehkä vähän parempi vielä tällä betonipöydällä. Pitää varmaan tehdä vähän lisää testejä, mutta kaiken kaikkiaan sanoisin, että ei tämmönen järiä pöytä, niin ei se välttämättä kyllä ole niin tarpeellinen. Kyllä se tämä kiintiä koroke tässä, niin tämä auttoi huomattavasti. Ja tosiaan tää koroke tulee tämän compoundikileikan tilalle. En tiedä mikä tämäkin on suomeksi. Mutta tässä on sen verran joustoja, että tämä lisää sitä värinää. Joo, eli nyt päästään jatkamaan tätä moottorihommaa. Eli seuraavaksi porataan tuo pytty. Ja se on nyt siinä 40.3 koossa ja mä laitan siihen sen 40.75 männä. Niin mun pitää porata se siihen 40.75 ja siihen sitten hoonataan se 800 osaa kääntövylystä. Ja nyt niiden muutamien epäonnistumisen jälkeen, niin nyt mä tiedän varmuilla, että paljonko sen kääntövilyksen pitää olla. Ja tässä minun sovelluksessa se pitää olla sen 800 osaa. Joku 5 saattaa toimia vakiomopossa, mutta tässä se ei toimi. Ja 6 oli liian vähän. Ja nyt tähän mennessä parhaat lukemat on ollut, tässä oli niinkö joku 800-900 osaa välystä. Niin mä laitan sen samaan tähän uudestaan. Ja se on nyt kellotettu sinne ja heittoo se 0.01. Sillä nyt ei ole kauheasti väliä. Se pitää vaan olla, se ei saa olla yhtään vinossa tästä pohjasta. Ja sen saa selville siten, että kellottaa ensin tästä pinnasta ja sitten tuolta syvempää, niin jos niissä on iso ero, niin silloin se on vinossa. Mutta tämän pitäisi olla nyt hyvä. Joo, eli se mäntä olikin 40.7. Niin nyt ideaali olisi, että taas just sen kokoinen. Ja sitten mä hoonaan sen 800. Ja se sattuu aika lailla justi. 40.7 tasa. Aikaisemmin mä oon jättänyt varmaan yli 10 satkua hoonivarraa, kun sen jälki on ollut sen verran huono. Mutta nyt tässä aletaan olla jo siinä pisteessä, että tää onnistuu silleen niin kuin mä haluun. Niin, ja sitten olisi taas uusi tallipäivä. Ulkona 25 astetta pakkasta. Ja nyt olisi tarkoitus hoonata sylinteri. Katsotaanpa paljonko täällä on pakkasta. Vaan -7,5. Se on jännä, miten tänne tulee niinkö vissiin maasta tulee lämpöä. Tää on aina huomattavasti lämpimämpi tää talli mitä ulkona. Vaikka eipä tällä silleen kyllä mikään lämmin oo. Sitten mitataanpa onko mopolla kylmä. Siellä on vähän lämpimämpi ehkä. Ei, on selkeä kylmä. Voi mopo parkka. Ja nyt mä oon kokeillut erilaisia keinoja lämmittää tätä tallia. Mä ostin kerran semmosen polttoöljylämmittimen. Se on nyt tuolla korjausmontossa. Semmonen 20 kilowattinen. Ja sehän kyllä lämmittää, mutta niin se vaan on, että kun siitä tulee sitä käryä, niin ei se ole yhtään hyvä. Siinä tulee pääkipiiksi. Ja vaikka se miten puhtaasti polttaa, ei siitä tuu mitään häkkää tai näkyvää savua, mutta sitten tulee silti se käry.
niin ei kyllä voi suositella sitä polttoöljylämmitintä. Mutta nyt mä oon kokeillut tämmöstä, että kaasu tuohon ja sitten mulla on täällä sähköpuhali, niin tämä levittää tuota kaasu tuohon lämpöä. Niin tämä tuntuisi toimivan tosi hyvin. Tästä ei tule mitään käryjä. Ja sitten kun tuo puhali levittää sitä lämpöä, niin tää on tosi tehokas. Ja sitten mulla on täällä tämmönen 5 kilowatin voimavirralla toimiva tuo sähkölämmiti. Niin tuolla kaasulla vettää ensin lämpimäksi tämän tallin ja sitten laittaa tämä. Niin tämä tuntuisi pitävä sen lämpimänä ihan ok. Mutta noissa polttolämmittimissä on se huono puoli, mikä on myös tässä propaanikaasussa, että se tekee hirveästi vettä tänne. Niistä kosteutta sitten tiivistyy kaikki metallipintoihin ja ensimmäinen tää sorvi. Mulla on ruostunut tämä, tuossa pakassa on ruostetta. Silloin kun mä käytin sitä polttoöljylämmitintä, niin siitä tuli niin kauheat kosteudet, että tuo sitten yöllä ruostui tuo pakka tuosta. Ja sitten tännekin saattaa tulla pisaroita. Se pitää tätä muistaa aina pyyhkiä ja öljytä. No niin, nyt kun on saatu jotenkin lämmitettyä, niin nyt aletaan hoonaamaan. Mä oon tämä sen verran monesti näyttänyt, että mä en nyt aja näyttää tätä kovin tarkkaan. Mutta tehdään tämä köyhän miehen softa ja hoonaus, että kun hoonikivet on kuluneet, niin käytetään Lidlin hiomapaperia aluksi. Ja sitten mitataan kiinalaisella sahe heittokellolla. Eli ekana tällä karkealla hiomapaperilla, tää taisi olla 80, niin tällä hoonataan niin kauan, että se on niinkö 100 millin vaijaa siitä lopullisesta. Ja sitten lopuksi vedetään hienolla hiomapaperilla. Sillä lailla on tullut toimiva. Paitsi että on kyllä pari kertaa leikannut saman tien kiinni, kun on kokeillut. Mutta se on johtunut niistä vääristä välyyksistä. Mutta nyt mä tiedän, että siihen pitää tehdä se 8 satkua. Elikkä sylinteri on 0,08 milliä isompi kuin tuo mäntä. Niin silloin pitäisi pelittää. Porakone on jäässä. No niin, eli tässä olisi ensimmäinen tunnin video 80 läppärungosovituksesta. Ja seuraavassa videossa kasataan moottori kokonaan ja asennetaan kaikki nuo viritykset. Seuraavassa videossa ei pitäisi kestää kovin kauan. Ja sitten päästään näkemään ihmeellisiä asioita. Kiitos taas katsomisesta ja nähdään seuraavassa jaksossa.